tämä ei ole varastettu taulu, vaan elävää kuvaa elottomasta pojasta, joka sitoo aasinhäntäänsä kiven, painuu pohjaan meren painon alle ja kysyy pakenevilta parvilta hirviön nimeä ja kulkee kohti sen kohtua kuiskaten. Monstro. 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 Isäni harhailee haaksirikkona hylyssä ja vankina valaan vatsassa, jonka pimeään astun, kun omatuntoni on enää pelkkä heinäsirkka, ailehtimassa ulapalla pulloon suljettuna ja vaimennettuna. Ja kysyn, miksi teit minut puusta ja annoit silti sydämekseni yksinäisen lihaksen, joka ei ole sidottu naruin eikä suonin, minun jalkojeni ja käsieni pareihin. Jos poltan laivan jäänteet ja synnyn monstron mahasta oikeana poikana, ja sinä rakkaani nukut yhä yhdenkin väärän vieressä, palaan minä pieneen häkkiin suuren Strombolin vankkureihin. Kierrän kaupungista toiseen, suren sätkyinä ja tanssin tahdot. Kunnes hän syöttää minut mustalle kamiinalleen.